No niin, tänään meillä vuorossa sauvakävelyn tekniikkakoulu ja Kari kertoo meille vinkkejä, että mitä asioita kannattaisi ottaa huomioon sauvan valinnassa. No ensimmäinen ja se tärkeä asia on se, että otetaan oikea sauvan mitta. Ja sauvan mittaan on erilaisia laskentakaavoja olemassa, mutta tämmöinen nyrkkisääntö, kun sä menet kauppaan ja ostat itselle sauvat, niin kun sä menet seisomaan siihen nyrkkilästi ja otat sauvan kahvakohdalta kiinni, niin jos sinun käsi on 90 asteen kulmassa, niin silloin sauvan mitta on oikein. Ja se on se ensimmäinen juttu. Ja toinen on sitten tietenkin tämä sompaosa, joka siinä on yleensä niin kuin kumitassu, jota käytetään sitten tuolla asfaltilla ja ei täällä maastossa eikä sitten jääolosuhteissa tai lumiolosuhteissa. Silloin se jätetään pois, mutta tämä piikki, mikä täällä on kova metallipiikki nyt, niin se toimii tässä maastossa ja tuolla lumella ja jäätiköllä sitten hyvin. Ja silloin pystytään tekemään se oikea-oppinen sauvatyöntö sitten riittävän hyvin. Joo, eli toimii tässä purullakin, missä ollaan nyt. Kyllä, erinomaisesti. Selvä homma. No hei, sauvan mitta on oikein tyyppinen sauva, niin eiköhän lähdetä kävelemään. Näin me tehdään. Yes. No niin, Kari kertoo nyt muutamia vinkkejä siitä, että miten oikeaoppisesti sauva kävellä. Ja jos lähdetään ihan tuolta alakerrasta liikkeelle, niin mitäs oleellista on jalkaterissä, nilkoissa, pohkeissa? Mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota? Kyllähän sillä tavalla jalat, että ne askeleen myötä rullaavat hyvin ja ne on, jalkaterät osoittaa suoraan eteenpäin, eli nimenomaan mennään sitten suoraan eikä kävellä sivulle tai sisälle. Joo. Mites pohkeiden käyttö? Monesti näkee niin, että jalkapohjat raahaa sitä alustaa pitkin, niin onko kuinka tärkeää se ponnistus vai? Kyllähän päkiäponnistus on hyvä ja sauvakävelyssä yleensä tuleekin niin, että se askel pitenee luonnostaankin siinä, niin silloin sitä ponnistusta saadaan enää. Mutta jos sitä on tehnyt sauvakävelyä vähempi, niin se voi olla alussa sitten hankalampaa, mutta ajan mukaan se tulee kyllä sieltä sitten se päkiäponnistus. Miten sitten lantio keskivartalo? No, lantio ja keskivartalo sillä tavalla, että lantio on ylhäällä ja ryhti hyvänä siellä ja lantio saa myös kiertyä siinä kävelyaikana ja nimenomaan se onkin tässä sauvakävelyssä hyvä asia. Miten sitten ylävartalo? Ylävartalo nimenomaan puotetaan alas reilusti ja sitten kun sauvalla pukataan, niin annetaan sen käden viedä ihan sinne taakse ylös. Joo. Miten hartialinjat? Pidetäänkö ihan paikallaan vai? Hartiat saa kiertyä myös. Selvä. Entäs katse? Katse otetaan sinne tulevaisuuteen, mihin ollaan menossa. Niin, että kengänkärkeä ei tarvitse. Joo, ei tarvitse katsoa. Silloin yleensä on jo niin väsynyt sitten, jos on niin väsynyt kengänkärkeä. Selvä. No niin, käydään läpi noi tekniikat vielä sitten ihan actionissa. Okei. Selvä.